ja nyt lähdetään poliisin matkaan Forssaan. Tomi Järvinen, vanhempi konstaapeli poliisina 9 vuotta. Vesa Moisander, vanhempi konstaapeli poliisina 15 vuotta. Hyvää iltaa. Tästä on naapurit vähän kyllästyneitä. Täällä syntyy liikaa ääntä. Ja sitten joku on suivantunut noista kaljapulloista ja kaljajuomisesta. No, teillä nyt ei tässä ilmeisesti kaljaa ole, mutta... Vai onko? Ei ole. Kenen eväät? Ei, mä en tiedä. Noista mä en tiedä. Se on sitten löytötavara. Kiitos. Kuinka paljon teillä on ikää? Mitäs teidän kassassa? Okei, menkää auto. Tässä on ihan suuri osa tämmöistä asiallista nuorisoa, mitkä pelaa jalkapalloa ja touhua keskenään, mutta sitten mukaan mahtuu aina muutama vähän vanhempi, jolla on sitten kaljaa matkassa, mutta ei ole ihan vielä riittävästi ikää. Velvollisuus ilmoittaa teidän huoltajalle. Mitä veikkaat, tuleeko hakemaan? Hetki. Oli vähän alkoholia kassissa ja tuotiin odottaa tänne Forssan poliisiasemalle. Onko teillä mahdollista tulla hakemaan häntä? Joo, eli nämä oluet, mille nyt sitten ei löytynyt omistajaa, niin ne hävitetään nyt sitten tänne vessan kaatamalla. Ei edes sitten raskittu sakkoa kirjoittaa, että oltiin armollisia. Joo. Hyvä. Selvä. Kiitos. Hei. Kesäillat nuoriso tykkää kokoontua sellaisiin paikkoihin, mistä taas muut ihmiset ei välttämättä välitä. Ja ei tykkää, että nuoriso tulee ihan lähelle kaljapusseineen ja pitää melua. Niin pyytävät sitten poliisia tarkastamaan paikkoja ja poistamaan nuoriso ainakin toiseen paikkaan. Johtamassa. Hei, voiko se panna pelin seisväksi aika? Me joudutaan lähteä keikalla. Niin. Nähdään syksymällä. Me tullaan kohta uudestaan. Joo, matkalla. Moro! Moi. Mä asun täällä, niin näitä ovia muutuvaasti, niin tampit ja kaikki. Siis mitä? On hyviä, niin ne on... Siis mitä täällä tapahtuu? Kerro nyt vähän, mitä täällä tapahtuu, miksi me ollaan täällä? Sulta on viety jotain tavaroita vai? Oho. Kattosi. Kyllä se oven on se, kun mä huuran nimet. Ei me sinne tulla, me jatketaan matkaa. Haluan kotiin sitten. Onks sun takitaskus mitään ihmeellistä? Annaks sen kassi mulle? Mä haluun kotio. Pääsinkö mä kotio? Etten mikään putka. Ei mulla oo mitään täällä. Okei. Hyppää sinne kyytiin. Pääsinkö mä kotio? Juu. Tuutteko sitä toimeen keskenään? Tullaan. Hyvä. Sitten ei muuta kuin hyvää yötä. Ootas vähän mitään kattoa. Tää nyt ei ehkä ihan päättynytkään vielä. Vähän näyttää siltä, että... Ei ollut ihan toivottu lopputulos. Tuus tänne näin. Anna semmonen avain, että hän pääsee kämppään. Nyt lähdet tonne nukkuun. Ei sitä, ei me tulla enää uudestaan. Ei onnistu. Ihan oikein. Ei, anteeksi. Ei. Nyt ei. Avaa se oli. Te olette kohta molemmat siellä. Älkää oikeesti. Nyt sulla on mahdollisuus mennä vielä kämppään. Olisitte saanut mennä nukkua äsken, kun sanottiin, että menkää maate, jutelkaa aamulla. Nyt kävin näin.
tässä olivat aiheemme tänään. Nettisivuillamme voit käydä katsomassa.